Päiväkerhossa tietenkin leikitään leluilla. Sehän on ihan parasta. Syliinkin pääsee. Lelut siivotaan tietenkin yhdessä. Mitäs sitten tehdäänkään? Lauletaanko? Harpaat, polvet, harpaat, silmät, korvat ja vatsapaputaan. Kerhossa harjoitellaan myös kaikenlaisia käden taitoja. Minnekäs sitten mennään? On hetki aikaa rauhoittua ja kuunnella. Puhutaan taivaan isän asioita. Jalla, tuli verta, tuli ja lainen laisku keinutan aloilla. Joko mahassa kurnii, käsienpesun kautta eväiden syöntiin. Shh, nyt on sadun aika. Kuunnellaan. Kasvasi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. On aika lähteä kotiin, tossut reppuun ja pukemaan vaatteet päälle. Nähdään taas ensi kerralla. Hei hei!